Kiitoksia Jaanalle. Jaana jääkin tähän juontokaveriksi. Nyt meillä on seuraavana vuorossa turvallinen seuratoimintapaneeli. Meillä on tosi hienot asiantuntijat paikalla. Tervetuloa teille kaikille. Mohamed Al-Emara, kansainvälinen jalkapalloerotuomari. Kiitos. Anna Vahe, valmennuspäällikkö ja entinen ammattilentopalloilija. Kiitos. Ja Tapani Aulu, Frisbee Golf Liiton toiminnanjohtaja. Kiitos. Aloitetaan kaikille yhteisellä kysymyksellä. Tänään teemana on turvallinen seuratoiminta. Mitä ajatuksia se teissä herättää? Aloitetaan sieltä. Totta kai tosi tärkeä topikki, mutta jotenkin mulle tuli heti ekana mieleen, että se, että ylipäätänsä pääsee seuratoimintaan mukaan, niin silloin on jo etuoikeutettu, että moni ei edes pääse sille pisteelle, mutta sitten kun päästään siihen, niin totta kai tämä on todella, todella tärkeä topikki. Tässä Anna. Erittäin tärkeä aihe ja mä oon tosi iloinen, että se on niinku nostettu ja se niinku uskalletaan urheilussakin nostaa keskusteluaiheeksi. Et sitä on kaivattu pitkään ja nyt se sitten tapahtuu. Joo, samaa mieltä, että tosi, tosi hyvä, että on otettu esille ja hienoa, että se on alkanut nousemaan muutenkin. Et meilläkin omassakin lajissa, niin kun, tietysti kasvava laji, niin kaikki tällaiset aiheet nousee esille. Se on tosi hyvä, että sitä puhutaan ja otetaan niin kun ajoissa eteen. Juuri näin. Mohamed, olet kertonut, että nuoruudessa on sinua koetellut maahanmuuttajien syntysuomalaisten väliset jännitteet ja olet puhunut tosi positiivisesti urheilusta ja sanonut, että urheilu kirjaimellisesti pelasti sinut, niin kerrotko tästä tarkemmin? Kyllä, oli aikamoista vastakkainasettelua silloin back in the days Turussa ja ei me hirveästi kutsuja saatu mihinkään kotibileisiin, mutta futiskenttä oli se paikka, mihin me oltiin aina niin kuin tervetulleita. Ja se riitti siihen, että et sai rakentaa sen minäkuvan silleen turvallisessa ympäristössä, niin se futis kirjaimellisesti pelasti mut. Millä tavalla urheilu voi parhaimmillaan tukea ihmisen hyvinvointia? Mulle se tarjosi sellaisen henkisen kodin. Et futiksen parissa mun ei ikinä tarvinnut miettiä, että miten mä oon. Mua ei asetettu mihinkään muottiin, mutta sitten taas muualla mulla oli tosi paljon vaikeuksia sen kanssa, että mut haluttiin nähdä väkisin tietynlaisena lokeroida. Samoja elementtejä mä näen nyt tällä hetkellä, että puhutaan paljon jengiytymisestä, puhutaan muista vakavista asioista, mutta samalla tullaan niin kun puhutaan asioista, niin leimataan iso osa nuoria, jotka on oikeasti ulkona kaikesta tollaisesta. Mä koen jotenkin sillä tavalla, että meitä haluttiin nähdä pahoina silloin. Frisbeegolf on todella vahvasti kasvava laji. Tapani, teille on tullut valtavasti lisää harrastajia viime vuosina. Jäsenmäärä on noussut tänä vuonna 60%. Harrastajien määrä on tuplaantunut ja junioreiden määrä triplaantunut. Ensinnäkin onnittelut. Kiitos. Me ollaan varmaan niitä koronan suurimpia voittajia tässä suhteessa. Kyllä. Toivottavasti ei ole viety muilta lajeilta, vaan on saatu niinku kokeilemaan muitakin lajeja samaan aikaan. Juuri näin. Miten tämä valtava kasvu on otettu huomioon teidän vastuullisuustyössä? Joo, tämä on tuossa nyt pari vuotta tehty tosi aktiivisesti, että tosiaan lähdettiin siihen Olympiakomitean urheillaan ihmisiksi -kampanjaan aika aktiivisesti mukaan ja on koitettu kirjata meidän niin kuin tarkat ohjeistukset kaikille seuroille, seurajäsenille ja harrastajillekin tietysti käyttöön, että ei yritetty keksiä mitään omaa, vaan on käytetty just näitä Olympiakomitean, Väestöliiton muita valmiiksi rakentamia työkaluja ja tietenkin sitten viestitty seuroille tosi aktiivisesti, että meillä on nyt ollut varmaan, sanotaanko kerran kuukaudessa ainakin varmaan jonkinnäköinen uutinen aiheesta ja sitten noissa meidän seuratiedotteissa tietenkin viety viestiä eteenpäin koko ajan ja tietenkin sitten yritetty niin kuin sisäisestikin tuolla liiton hallituksessa ja työntekijän kesken siitä paljon puhua ja pitää asiaa esillä. Ja sitten nyt ollaan lähdössä myös siihen Ihmisoikeusliiton uuteen kampanjaan, mikä on lähdössä tässä tämän kuun loppupuolella. Loistavaa, edelläkävijyyttä.
Anna, sä toimit nykyään valmennuspäällikkönä ja olet entinen ammattilentopalloilija. Mitkä asiat nostaisit ihan keskeisiksi sen takaamiseksi, että urheilu on kaikille turvallista ja ihmisillä on siellä hyvä olla? No mä ajattelen sen, että se on niin kuin lähtee sieltä niin kuin läpinäkymästä valmennuksesta. Et luodaan sitä läpinäkyvää valmennusta koteihin, perheisiin, kerrotaan mitä siellä salilla touhutaan ja otetaan ne vanhemmat niin kuin voimavaraksi siihen valmennukseen. Et hyvin tarkkaan käydään sitä läpi. Ja sitten se niinku valmentajien myös se koulutus ja heidän osaaminen, he on kuitenkin, mä näen, että valmentajakin johtaa ihmistä. Että heillä on sitä niinku ymmärrys siitä, että mitä se ihmisen johtaminen on. Ja niinku se urheilun arvot ja eettisyys, että se on niinku hyvin kirkkaana siellä mielessä koko aika ja sitä valvotaan seuran toimesta. Että ne ei niinku yksin kukaan tee siellä yhtään mitään, vaan siellä on joku niinku läsnä ja seuraa sitä toimintaa myös. Mitä sun mielestä urheilussa pitäisi tehdä tilanteen parantamiseksi, jos muutaman kehityskohteen voisit nostaa? No kyllä se melkein niin kuin kääriytyy noihin ihan samoihin, eli niin kuin muutetaan sitä valmennuskulttuuria, että ne juurikin sinne vanhempiin. Et tällä hetkellä se asetelma on vielä edelleen semmoinen hyvin samalla niin kuin vanha, että sulla on 20 junnua ja 40 vanhempaa ja valmennus ajattelee, että okei, mulla on ne lapset siellä, mutta tämä muu osa ei niin kuin kuulu enää siihen mun tontille, vaan että niin kuin otetaan ne siihen mukaan toimintaan. Ja nimenomaan hyvin tarkkaan kerrotaan sitä omasta valmennuksesta, mitä tehdään, miten tehdään ja miksi näin tehdään näitä asioita. Että semmoinen niin kuin aina ennenkin ei enää toimi tänä päivänä, vaan se on otettava. Ja sitten juurikin se valmentajien koulutus ja heille niinku sitä, että on sitä hyvin spesifiä lajiosaamista. Urheilija on keskiössä ja sen niinku pitääkin olla, mutta myös sille valmentajalle se oma tuki sinne. Että se on hyvin yksin siinä roolissaan, kun se tekee sitä työtänsä. Että on paikka, missä se pääsee purkamaan sitä omaa stressiä tai mitä siellä voikin olla niitä ajatuksia ja tunteita, mitä se valmentaminen tuo. Että se ei lähde purkamaan sitä sinne salille sitten niihin lapsiin ja nuoriin. Kiitos. Haluatko Tapani kommentoida Lajiliiton näkökulmasta? No joo, siis nämä on tosi tärkeitä asioita meillekin nyt niin kuin alkaa tehdä ja oppia niitä, koska meillä on siis niin kuin varsinaisesti se valmennuskulttuuri ja valmennusjärjestelmä on vasta ihan niin kuin lapsen kengissä, että meillä on niin kuin ohjaajakoulutuksia ja nyt on niin kuin ensimmäiset vasta niin kuin valmentajat oikeasti tekemässä valmentajan ammattitutkintoa ja nämä on semmoisia, että meidän kannattaa tehdä ne sitten heti kerrasta oikein ja järkevästi ja kunnolla. Ja nythän se on niin kuin oivallinen alusta niin kuin päästä tekemään, kun se on vielä lapsen kengissä, että luoda se kulttuuri siihen, että se on mahdollista. Tietenkin nytkin ollaan jo sitten otettu se vastuullinen valmentajan verkkokurssi sinne meidän kaikkiin ohjaus- ja, tai ohjaajakoulutuksiin ja tämmöisiin, mutta että niin kuin ilman muuta pitää tehdä se sitten kunnolla, kun sinne lähdetään. On, ja vaan niin kuin sitäkin, niin kuin mitä on tuossa omassa seurassa kanssa Alpiksessa, että ne valmentajat rohkeasti lähtee kontaktoimaan sinne vanhempiin, että se ei ole semmoista niin kuin negatiivista, kun on edelleenkin se, että vanhemmat ottaa yhteyttä valmentajaa siinä kohdassa, kun sitten on joku peliajasta kysymys tai jostain tämmöisestä, ja silloin ollaan jo negatiivisessa ilmapiirissä, vaan että se olisi jo niin kuin lähtökohtaisesti niin kuin positiivinen, että se olisi niin kuin, pystytään käymään keskustelua aiheesta kuin aiheesta. Haluatko kommentoida? Ei, mennään ei vaan seuraavaan. Mohamed, sinut on valittu kolmesti Veikkausliigan parhaaksi erotuomariksi. Sinut tunnetaan taistelusta rasismia vastaan ja valitettavasti olet nähnyt myös rasismia pelikentillä. Mitä keinoja rasismin kitkemiseksi ja ylipäätään yhdenvertaisuuden edistämiseksi urheilussa sinun mielestäsi on? Kaikki lähtee mun mielestä siitä tunnistamisesta. Meidän pitää tunnistaa rasismin eri muodot. Se ei ole välttämättä niin kuin se, mitä me nähdään tai kuullaan. Se on usein se on niin kuin alitajuista ennakkoluuloja. Meillä on asenteita. Se on niin kuin se tärkein, että me tunnistetaan. Ja sen jälkeen, jos me tunnistetaan tai meille kerrotaan rasismista, niin ei saa vähätellä. Et se, mitä mä kuulin ja mihin mä törmäsin tosi usein, oli se, että anna olla. Et 11-12-vuotiaana kuulee joltain aikuisilta sellaista oikeasti todella törkeää huutelua. Ja sitten niin kun mulle sanotaan, että ei anna olla, oo sä fiksumpi. Ei sen kuuluisi mennä noin. Et ei, se vähättely on hyväksyntää. Iläisesti hyväksytään se.
se asia ja se ei ratkaise mitään. Ja kolmas asia on se, että rohkeasti puututaan. Tässäkin hyvin tuli alkujuonnossa, että oikeasti se puuttuminen, niin jotenkin musta tuntuu, että se kynnys puuttuu ylipäätänsä epäasialliseen käytökseen on urheilun parissa vähän niin kuin korkeampi kuin sit muualla yhteiskunnassa. Sen pitäisi olla oikeasti silleen tosi matala, että me ollaan kuitenkin yhdessä tekemässä tätä juttua. Siinä oli hyvät teesit yhdenvertaisuuden edistämiseen. Onko jotain positiivista kehitystä, mitä olet itse nyt kohdannut jo tässä viime vuosien aikana? On puhuttu enemmän asioista. Nyt on oikeasti uskallettu enemmän puhua asioista. Samalla se, niin kun, siinä on se toinen kääntöpuoli, mihin itsekin valitettavasti on törmännyt se, että yritetään kuitenkin, on tahoja, on niin kun, ihmisiä, jotka niin kun, yrittää kuitenkin vaientaa, vaikka me tuodaan tällaisia oikeasti tärkeitä asioita esille ja yritetään niin kun, muuttaa tätä kenttää paremmaksi, niin kuitenkin joillain on sellainen mielikuva, että jos asioista ei puhuta, niin niitä on ehkä tapahtunut, mutta sillä me ei kyllä ratkaista yhtään mitään. Et puhuminen, näiden asioiden esille tuominen, se on muuttunut nyt lyhyen ajan sisällä tosi paljon. Hieno kuulla. Kiitos. Tapani, teillä on liitossa kaksi häirintäyhdyshenkilöä. Kerrotko, mitä se konkreettisesti tarkoittaa? No joo, me ollaan koittanut pitää sillä tavalla, että on aina sekä mies että nainen, että ainakaan se ei rajoita sitä vastaamista tai niin kuin sitä, että otettaisiin yhteyttä. Koitetaan saada mahdollisimman matala kynnys siihen ja niin, että sitten saadaan asiat esille, just niin kuin Ahmed sanoi, että niin kuin sitä, kun sitä puhutaan, niin sitten se niin kuin tavallaan tulee olevaksi. Et mä huomaan ihan selvästi meidän tai seuroissa, että niin kuin meillä on ollut pari kertaa se tasa-arvo- ja yhteenvertaisuuskysely, niin siellä on niin kuin noussut se esille, että koetaan, että se on ihan hyvällä tolalla kyllä, mutta että siitä ei ole puhuttu tarpeeksi seuroissa. Että monessa vastauksessa tulee ilmi, että joko ei tiedä, että onko seuroissa puhuttu tai että ei ole pidetty sitä aktiivisesti esille. Koetaan nyt sitä nostaa niin, että kun meillä on yhdyshenkilöt, niin aina kun jotain ilmenee, niin otetaan yhteyttä. Nyt tänä vuonna on pari kertaa tullut tämmöisiä tilanteita seuroista yhteydenottoja. Ja tiedän, että ainakin yhdessä seurassa on ilmeisesti erotettu jäsen tämmöisen käytöksen takia, ja mikä on ihan hyvä, että siinä oikeasti sitten puututaan heti. Ja mitä muuta kaikkea, jos vielä kerrot, alussa vähän jo puhuitkin, mutta että mitä te olette tehneet tämän turvallisen toimintaympäristön kehittämiseksi? No nimenomaan toi, että on niin koettu heti puuttua, kun jotain on ilmennyt. Että tässä oli kesällä semmoinen julkisuus, tai semmoinen ei voi sanoa kohu, vaan niin nousi esille se, että oli ollut epäasiallista käytöstä, oli tehty jotain julkaistu videoita YouTubessa niin kuin meidän nuorista urheilijoista, naisurheilijoista ja niistä sitten otettiin heti tiukasti ote vaan siihen ja ei aleta hyssyttelemään yhtään, vaan niin kuin, että otetaan esille, että selkeästi tällaista meidän lajissa on tapahtunut ja toivotaan, että sitä ei tapahdu. Ja niin, että jos, kun meilläkin siitä monella vastaus oli, että ei tapahdu, että ei ole nähnyt tällaista koskaan. Mutta että siinä kohtaa meidän puheenjohtajakin vaan kirjoitti tällaisen, että avataan silmä, että kyllä jos et ole koskaan nähnyt, niin todennäköisesti et ole vaan kattonut sivusta tai ohi, että kyllä niitä varmasti tapahtuu joka paikassa jollain tasolla. Että se ei välttämättä ole niin kuin semmoista, just niin kuin sanoit, että sitä ei välttämättä tunnisteta. Että se voi olla niin semmoista, esimerkiksi just tämmöinen häirintä voi olla jotain sellaista vähättelyä vaikka toisen taidoista tai jostain, niin mitä ei edes ajatellakaan se välttämättä häirinnäksi, mutta sitten se kuitenkin on. Et näitä on koettu pitää mahdollisimman paljon esillä. Ollaan sitten otettu, tai meillä on tullut paljon tietysti nyt yhteydenottoja mediastakin, niin on sitten vastattu aina niihin ja menty mukaan. Ja niin kuin tähänkin, totta kai lähdettiin heti kun kysyttiin, että ilman muuta. Voisin vielä jatkokysymyksen, että onko tullut minkälaista palautetta siitä, että ei lakasta maton alle, vaan nimenomaan nostetaan asiat esille? Joo, ei siitä ainakaan yhtään negatiivista palautetta ole tullut, pikemminkin on kannustettu, että ilman muuta mukavaa ja hyvin on mennyt. Anna, sä olet kokenut väärinkäytöksiä sun urheiluurasi aikana ja on siitä tosi pahoilla, niin miten sun mielestä niin kuin väärinkäytöksiä olisi voitu ja pitänyt ennaltaehkäistä? Kun mä mietin, niin sehän se, mitä silloin tapahtui, oli se, että juuri mitä tapahtui, oli, että katseet käännettiin pois. Siihen ei kukaan puuttunut, ei sille, etteikö sitä olisi tiedetty.
sitä ei kyseenalaistettu, sitä kukaan ei valvonut toimintaa, että se oli, sitä ei tapahtunut. Miten, jos sä nyt mietit seurojen toimintaa, niin miten heidän tulisi toimia, jotta kaikki urheilijat voisivat urheilla turvallisessa ympäristössä? Sä puhuit jo paljon ohjaa- ja valmennustoiminnan merkityksestä ja vanhempien yhteistyöstä. Mutta... Joo. Ja sitten kun mietin urheilijan kannalta, niin moni nuorihan on silleen, että ei välttämättä niin kun edes tiedä, missä urheilu loppuu ja missä joku muu alkaa. Että niin kun sen kirkastaminen ja sitten on nämä eri tahot, esimerkiksi juurikin nämä matalan kynnyksen, että ole yksin, niin kun siitä, että ei puhuta tarpeeksi, se niin kun ilmenee. Esimerkiksi eräs nuori urheilija sanoi mulle, että kysyin, että onko miten tuttuu tämmöiset, että ole yksi ja näin, niin oli kans tuli se, että on hän joskus kuullut niistä, että niistä on puhuttu joskus. Ja sitten mä heitin, että onko se sitten vaan, että okei, että ne yhteistiedot löytyy nettisivuilta ja että näin. Ja heitin tämän ihan vitsinä hänelle, mutta se ilmes, minkä mä sain takaspäin, niin oli semmoinen järkytys ja se oli, että niin, se on just noin. Että ne tiedot löytyy jostain, mutta kaikki sanoo, että eihän tämmöistä tapahdu meillä. Että meillä on asiat tosi hyvin. Muhammed, onko sulla antaa hyviä seura-esimerkkejä, joissa olisi tehty esimerkillistä työtä yhdenvertaisuuden edistämiseksi? Tietysti niin kuin omakohtaista kokemusta kasvanut Turussa, Interissä pelannut, niin se, niin kuin millä tavalla oikeasti meihin kaikkiin suhtauduttiin yksilöinä. Mun oli hyvä olla siellä ja sit mä oon puhunut siellä myös toimijoille suoraan, että kyllä niin kun se, että saa nuorena tuntee olonsa hyväksytyksi jossain joukkueessa, se on todella tärkeää. Ja se niin kun ne eväät, mitkä mä sain sieltä, kun mä sain olla minä ja kasvaa rauhassa siellä turvallisessa ympäristössä, niin ne on auttanut mua niin kuin muuallakin elämässä. Ja se on mun mielestä sitä urheilua parhaimmillaan, että se ei ole pelkästään sitä liikuntaa ja muuta, vaan oikeasti sellainen turvallinen kasvuympäristö, niin se antaa paljon. Kiitos. Tosi hieno kuulla. Tapani, kerroitkin jo, mainitsit, että olette toteuttanut jo useina vuosina yhdenvertaisuus- ja tasa-arvokyselyn. Niin kerrotko vielä, että minkälaista kehitystä teillä on siinä havaittu vuosien varrella? No joo, me on tosiaan 2017, 19 ja 21 tehty tämä olympiakomiteenkin tarjoama kysely ja vertailtu tuloksia. Niin no siis lähtökohtaisesti meillä on ihan ok tilanne oikeastaan kaikilla osa-alueilla, mutta että sieltä löytyy semmoisia selkeitä niin kuin asioita, missä meillä on parannettavaa ja missä jopa kehitys on mennyt välillä huonompaankin suuntaan. Et esimerkiksi meillä on se just tämä, että miten paljon siitä asioita on pidetty esillä, niin se on tavallaan huonontunut, mutta tavallaan se selittyy myös sillä, että meillä on tullut tosi paljon uusia seuroja tässä välillä. Et se ei välttämättä ole sit saatu niinku sitä viestiä vielä niihin pieniin seuroihin ja uusiin seuroihin, jotka liittyy. Et siellä ei ole ehkä sitä osattu sit ottaa vielä esille. Et se on semmoinen selkeä, mikä meillä nyt sit onkin tuolla meidän niinku tavoite- ja toimenpidelistalla sit ensi vuodelle. Että koetaan olla ehkä vielä enemmän niinku selkeästi yhteydessä niihin seuroihin, jotka on uusia, ja sillä, että koetaan vähän segmentoida sitä meidän seuraporukkaa. Sitten mikä oli semmoinen positiivinen, oli se, että meillä on edelleen, olikohan vielä 98% vastaajista sitä mieltä, että lajissa on erittäin edullista harrastaa ja sinne on tosi helppo päästä. Ja sitten ehkä maahanmuuttajista oli sellainen huomio, että se oli niinku selvästi lisääntynyt. Joskin se on vieläkin aika vähäistä meidän lajissa, mutta on noussut niin, että seuroissa on maahanmuuttajien jäseninä ja tuolla ohjaajissa ja niin kuin johtotehtävissäkin jonkun verran. Mutta semmoinen selkeä, että siinä on niin kuin muutosta nyt viime vuosina. Kiitos. Tähän väliin kysyn, oliko chatissa kysymyksiä? Joo, siinä oli hyviä kommentteja. Niin Suvi moderoi meidän chattia ja siellä oli noussut aika paljon tämä vanhempien rooli, joka ei tietenkään silti niin kuin poista seurojen, että molempia tarvitaan. Mitä te olette mieltä siitä, että kun välillä joskus tulee ihan ohjeita, että vanhempia ei päästetä tiloihin katsomaan. Tämä on tietenkin niin kuin
kaksiteräinen asia, että ehkä tähän niin kuin kommentteja, että kuinka ne vanhemmat olisi hyvä tuoda osaksi siihen toimintaan. Ymmärrämme varmasti, että joskus on valmentautumistilanteessa, ehkä joissain lajeissa, vai onko se vain kulttuuria? Mitä ajatuksia nousee tästä? No itsellä ainakin äkkiseltään, niin mä en näe mitään syytä, miksei vanhemmat vois salille tulla. Et kun lentopallosta puhutaan, niin miksi ei? Kyllä sinne saa aina tulla mun puolesta katsomaan. Yhteiset pelisäännöt sitten vaan, että miten toimitaan ja käyttäydytään. Kyllä, joo. Juuri näin. Että alkuun heti pelisäännöt, että miten niin kuin on. Ja niin kuin sanoin siitä, että myös valmentajakin kertoo sitä omasta valmennuksesta ja mitä se niin kuin tekee siellä. Niin tämän niin kuin tuo vanhemmille tietoksi jo heti alkuun. Että myös vanhempat ovat tietoisia siitä. Se on myös aika haastavaa, että välillä ohjaajilla saattaa olla 20-30 lasta vaikka tai nuorta urheilija siinä ryhmässä, niin voi olla aika vaikea huomioida tai havaita sitä ryhmän sisällä ehkä mahdollisesti tapahtuvaa epäasiallista käytöstä, niin ehkä tämä voisi olla niin kuin myös semmoinen, että enemmän silmiä kyllä sovituilla säännöillä. Tuleeko teillä ajatuksia tähän? Joo, voisi sanoa, että meillä on tietysti silleen vähän ehkä epätyypillinen laji sillä, että kilpailutoiminnassahan meillä monesti siis vanhemmat lapset kilpailee samoissakin kisoissa. Siinä tavallaan tulee jo sisäänrakennettu jonkun verran, ja meillä säännöissäkin lukee, että kilpailutoiminnassa niin alle 13-vuotiailla pitää olla huoltajan mukana kierroksella pelaa, niin kuin, kun kilpaillaan. Että tavallaan se, jonkun verran se siellä on niin kuin automaattisesti mukana, mutta sitten kun puhutaan tämmöistä niin kuin omaehtoista harrastamista tai sitten just niin kuin seurojen järjestämistä tapahtumista, niin kyllähän se sama haaste meilläkin siellä on, että seuroilla niin vanhemmat tuo lapset harjoituksiin ja ei välttämättä ole siinä sitten mukana, vaikka kuinka tavallaan yritäisiin kannustaa. Että nämä on niitä sellaisia, mitä meidän pitää koko ajan kehittää, että saadaan semmoista vanhempi lapsi perhe toimintaan. Kyllä. Itsellä tulee mieleen kanssa tästä, että se läpinäkyvyys, avoimuus, ei se ole ikinä keltään pois. Mä en näe niin kuin, mun korviin se kuulostaa vähän hämärältä, että vanhempi ei päästetä niin kuin katsoa treenejä tai muuta. Että ei se keltään ole pois. Anna, miten nykyään omassa työssäsi edistät turvallista seuratoimintaa ja toimintaympäristöä? No olen näitä omia ajatuksiani lähtenyt ajamaan sisään, että meillähän valmentajat heti ensimmäisenä teki juurikin tämän vastuullisen valmentajan verkkokurssin ja meillä on kaikki tehnyt sen. Että se niin kun toteutui ensitöikseni ja nyt on sitä viestiä alkanut viemään perheille, vanhemmille ja tarjoamaan, niin kun, että tarjotaan erityyppistä niin kun, myös valmennusta niin kun lapsille vähän niin kun, esimerkiksi passareille on nyt menossa, että luodaan niitä harjoittelun mahdollisuuksia. Et vähän aikaa on vasta roolissani ollut, mutta tämä on nyt tällä hetkellä menossa. Ja tietenkin valmentajien niin kun, heidän kehittäminen ja heidän tukeminen, sitä tukea he tarvitsevat. Hienoa kuulla, että olet nyt itse vaikuttamassa asioihin. Yhtenä ekstra kysymyksenä kysyn Mohamedilta, kun eilen uutisissa oli tosiaan, että olet liittynyt Team Human Rightsiin urheilijajäsenenä, tuomarina, tosi hieno juttu, niin tämähän kaikki liittyy myös ihmisoikeuksiin, mitä me tänäänkin puhumme, niin kerrotko sen, mitä tässä vaiheessa voi kertoa siitä, niin olisi kiva muutamalla sanalla kuulla. Yritetään kaikki vaikuttaa siihen, että lopulta ihmisoikeuksista on kyse, mutta se päämäärä on se, että oikeasti se urheilu on hyvä paikka kaikille. Otetaan huomioon oikeasti kaikki, ei pelkästään urheilijat, vaan myös katsojat, fanit ja myös ne, jotka rakentaa niitä stadioneita esimerkkinä tässä kohti. Juuri näin. Saanko meillä vielä esittää yhden ekstra kysymyksen? Me tehdään tietenkin paljon Olympiakomiteassa meidän jäsenjärjestöjen kanssa töitä ja heistä suurin osa on lajiliittoa. Niin olisiko teillä jotain terveisiä lajiliittojen edustajille ja johdolle? Et heitä varmasti mä uskoisin, että tuolla on myös linjojen päässä paljon. Niin tuleeko ajatuksia tähän? Me voidaan puhua. Viestintä on tosi tärkeä, mutta niin pitkään, kun ei oikeasti ole tekoja, konkreettisia tekoja vastapainona, niin tämä kaikki on näyttäytyvä markkinointikampanjana. Että ollaan tosi varovaisia sen kanssa, että puhutaan, okei, se on tärkeää, mutta sitten pidetään huoli myös siitä, että oikeasti tehdään asioita. On, ja mä näen, niin kun ruohonjuuritasolta, kun katsoo, se nuori katsoo, niin lajiliitto tuntuu hirveän kaukaiselta.
että lajiliitto tulla lähemmäksi sitä nuorta urheilijaa? Et jos ei seurasta löydy, kehen voi olla yhteydessä, niin liitossa on, liittoon pystyy olemaan yhteydessä, koska liittoja myös pelätään, koska siellä on myös valtaa muun muassa stopata urheilijaura, jos katsotaan, että se on, ei kuulosta heidän korvaa kivalta. Niin lähemmäs urheilijaa, lähemmäs seuroja. Joo, tämä on se, mistä mekin puhutaan koko ajan tuolla, että meillä nyt vielä, ollaan vielä sillä tavalla pieni laji, että on niin nopeasti kasvettu, että vähän niin kuin tunnetaan, tai ainakin vielä pari vuotta sitten tunnettiin suurin osa toisemme, mutta koko ajan kun kasvaa, sitä pitää just miettiä näin, että sitten on ne semmoiset kanavat, mihin ihmiset oikeasti uskaltaa ottaa yhteyttä ja koetaan olla mahdollisimman lähellä siellä. Ja koetaan vältellä sitä, että ei niin kuin näyttäydytä semmoisena just whitewashingina ja pinkwashingina, että oltaisiin tekemässä vaan jotain niin kuin sen takia, koska sitä pitäisi tehdä, vaan että tehdään sitä sen takia, koska sitä oikeasti halutaan tehdä ja että sillä olisi oikeasti vaikuttavuutta. Mun oma terveiseni sinne lajiliittoihin ja järjestöihin on se, että jos ihminen ottaa yhteyttä omalla nimellään tai anonyymisti, niin se on vaatinut jo valtavan rohkeuden ottaa asia esille, niin tartutaan niihin kunnioittavasti ja vakavasti. Sitten loppuun kaikille jälleen yhteinen kysymys, ihan kiteytys, koska näistä puheista ei lähellekään kaikki asiat jää mieleen, mutta jotain, minkä muistaa vielä ensi viikollakin tästä paneelista. Miten te kiteyttäisitte teidän sanoman liittyen turvalliseen seuratoimintaan? Muutama sana tai lause. Aloitetaan Muhammedista. Tämä on meidän jokaisen vastuulla. Kannetaan se vastuu. Jokaisen vastuulla. Kiitos, Anna. Läpinäkyvä valmennus, vanhemmat voimavaraksi, yhdessä lasten ja nuorten hyväksi. Kiitos. Ja vielä Tapani. No, mä nostan nyt sen, että sen et ole yksin. Että käyttäkää niitä valmiita materiaaleja, mitä siellä on. Että se on tehty niin helpoksi kuin se voi olla. Että ottakaa yhteyttä heti, kun jotain tapahtuu. Kiitos kaikille erinomaisesta paneelista.